Hei! Nyt aloitankin tällä kertaa ihan suomenkieliset videot ja aloitan tästä minun uudestani A4-kokoisesta vetoketjullisesta kansiostani. Tää on Filofax tuotemerkkiä ja sarja on Metropol. Eli tää on jotain muoviseusta. En muista tarkalleen mikä oli oikea nimi, mutta tää väri on aivan yksinkertaisesti ihanan oranssi. Filofax lukee. Ja samoin vetoketjun pitimessä. Mutta avaanpahan vähän. En tässä mitään muuta tehnyt sun muuta kuin laitoin etsin sopivat kynät. Mitä tähän menisi. Ja pitää kun avaa. Näkymä on tällainen. Eli laskin. Sitten löytyy 3 korttipaikkaa. Henkilökortti. Vetoketjullinen tasku. Mikä on aivan hyvä. Ja anteeksi nyt kun kuva heilui, sitten löytyy kohtalaisen syvä tasku ja sitten isompi. Se on vähän laajennettavissa oleva. Kynäpidikkeet on täällä elastinen ja sitten tässä yksi, mikä on aivan hyvä, mutta kun minulla nämä kynät on vähän vääränlaisia näköjään näihin. Tämä kynä menee jopa tämän muoviosan ansiosta ihan mukavasti. Työnnän vaan paikalleen noin. Ja sitten heitäsi paikka paperille. Ja tää tuli tässä mukana. Joo, on sen verran isot. Ja tuossa lukee Filofax Metropol. Alun perin kyllä katsoin mustan väristä, mutta uudistusten myötä näköjään tuli sitten vielä oranssin värin, että oranssi ja punainen musta, jos et oikein muistan. Tämä oranssi oli yksinkertaisesti vastustamaton minulle. Todennäköisemmin tulen käyttämään niin sanotusti työkansionani. Sitten sellaista. Yritän laittaa kiinni yhdellä kädellä. Noin. Tässä on sellainen. Ja saa nähdä mitä nyt tulen tekemään. Ja yksi asia on ainakin varma, että tulen tulevaisuudessa tekemään myös suomenkielisiä videoita noista omista päivyrikansista, mitä mulla on. Hyvin monet niistä on todellakin Filofax-merkkisiä. Sen ainakin voin sanoa, että nämä on huolellisesti tehtyjä. Kaikki Filofax-tuotteet, mitä minulla itselläni on. Elikkä vaikka olisi niin sanotusti halvempi merkki, niin Metropol on kohtalaisen halpa ensikansioksi. Ja niin on tämä punainen personal-kokoinen Filofax Metropol
No, kameraa vähän väärinpäin. Mutta hyvin tehtyä. Joo, mutta nyt lopettelen ja koetan saada kuvattua videota sitten lisää. Heippa!